Me olemme kummelielokuvan kuvauksissa näissä kiistellyissä Strömsön merimaisemissa. Ja tässä on tärkeä persoona, Monkki Mähönen. Hei hei, kerropa vähän, millainen olet ihmisenä? No mähän olen siis artesaani, puuseppä ja vastaava rakennusmestari. Huolellinen ihminen ja tarkka. Sitten mä tykkään ruuasta, hyvästä ruuasta ja oluesta silloin tällöin. Hyi saatana, mitä limapalloja nää on? Kampasimpukka pastaa. Kampasimpukka paskaa! Ja sitten mä oon myöskin jatsrumpali. Kerroppa vielä hieman noista hampaistasi. Ovatko ne sinun omasi? Kyllä, nämä mun ihan omat on.